valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksyy tänne lähtölaukku numero 2, Sanna Streamline. Laukalla myöskin 3, Temen Peikki. Laukka numero 4, Söderberta ensimmäisessä kaarteessa. Avauspuolelle 22,5. Hylätään numero 2, Sanna Streamline, liioista laukoista. Se oli 34,5 numero 4 Söderberta, avauspuolikasta tuo numero 4 Söderberta, hän ei ensimmäisessä kaarteessa laukannut, vaan se oli tuo numero 2 Sanna Streamline. Tuhat metriä 21,5 numerolla 1 Winchang Slav. Ja tasaista menevät Suomen hevoset 4 Söderberta 1000 metriä 34,0. Kolmas puolikas numero 1 Winchang Slava 22,0. Viimeiset 500 metriä numero 1, 19,0.